Se menee aksaa ihan törkeä hyvin. Nyt se on päässyt siitä autokohdasta, niin se kentää sillä, että se pisti niitä väliaikoja yli ja sitten huutamassa. Niitä sanoo. Miksi se menee nyt, kun se on paha kopassa, että oikeasti ei pääse sillä? Se on jotenkin tosi kiva ohjata tuollaista koirasta. Se menee aika kovaa ja se kääntyy. Toi on taituisa koira. Tää on vaan semmonen pökkylä palusta, mitä ei taivu estäämään mihinkään. Niin toi on semmonen, tiedätkö? Joo. Vitsi sitä on makea. Se on tosi kuuliainen ja kiltti siellä. Niin just. Vitsi. Ei muuta kuule kuin treenata kisaamaan vaan. Voisin mennä jo nyt, mutta se vetää varmuutta siihen. Joo. Käytökseen siellä. Hirveästi luota siihen vielä. Että oppisin sitä. Totta. Ja sit se on jotenkin, se on niin iloinen koira. Ja sit vaikkei se painestuu aika helposti siitä, että se on outo juttu, niin ei se rupea helposti leikkiinkään sillä. Mutta sille riittää sen omikautta hyvin. Ja sit sä et tarvitse viritellä mitkään erityisesti. Hyvä. Ja sit se on niin hyvä kokemus, että ei se ole siinä mikään työn. Niinpä. Tää ei Sari tiedä hyvää, kun se bongas muut. No ei se kyllä se keskittyy. Kyllä se sit unohtuu. Pääsee vaan, että se tietää, että sä oot siinä, etkä liiku mihinkään. Niin, et hävity. Niin. Mä tiedän, että mä just Ei niin kukaan laittaa se liikenne luona tai se on musta. Se tulee tietää sen, että avuutin kuvattu kertaa yhteisössä aina meillä. Mä en näyttää, että mä muistan, että se oli pieni, niin muistan tuli vastaan. Meitä mä olin yllätys. Okei, varmaan semmoista. Onko se joku muu? Ei, mutta on se varmaan. Niin, on se. Sit se ei oo. En tiedä, että mä olin just jotain. Nyt on ihan vielä. Nyt mä en tiedä. Eikä nyt mulla puhtia, niin tuulta. Se on vittu. Älä ota kuvia. Kuvaksi videoksi pitää. Kyllä. Niin. Okei. Tuleeko se nettiin? Hyvä! Minä aristelen. Taas tulee sanomista mun epävakaasta kuvakäännöstä. Yksi yritän. Hyvä.
Liikahda askel jommalle kummalle suunnalle. Ja vielä. Takas. Ja vielä likemmästä. Menipä sen toisen puolelle. Ja vielä kierrä. On se selvittää se haisen ilmavaihdolla. Joo. Se ei ollut tehdä. Mennään vielä lähemmäs. Sitä ei enää pelota. Mennä tuohon taas. Käy tuossa pienelle kävelemässä pari metriä tuossa takaisin. Et pysty ihan likikään. Tuli tavallaan. Tapahtuu niin, että sä lähdet kävelemään. Hän tulee esille mukaan sisäisesti. Sitten seisot saa. Outo tilanne. Mitä nyt pitää tehdä? Päästä hänet piinasta kutsu. Kutsu vaan. Joo ja kehu. Eihän ne tarvitse saada musta enempää paniikkihäiriöitä. Sä olet pelossa. Olet pelottava väli. Herra, hyvä. Ja sitten tänne. Saapaan nauraa. Jännä, että se ei palautunut yhtään. Mikä se on?
Ei kuule vois vähempää kiinnostaa. Niin. Mä oon ihan niin. Kyllähän se siis tekee välillä. Niin. Se on niin. Niin. Niin kai se oli tavallaan, että sitä tavallaan siinä on aina niin modeilla se pelko mukana, mutta yleensä niillä ei riitä se rohkeus rakkaan. Yleensä ne jää sitten. Niin. Mut toi kelkku nyt toimi. Onko se Mä tiedän miten se reagoi siihen. Hyvä, hienosti nuo. Tule tänne. Pyry tulee tänne. Hyvä, oi, hyvä. Hyvä, ohjaaja.
Ei reagoi. Sekin on ihan nyt jo ihan niinku. Me annettiin lääke sille väliin. Niin. Mäkin rauhoittuisin jossain. Lähdetään ihan järjestyksessä eli toimintakyvystä. Se on semmoinen niin rohkeus. Ja sitä seurataan täällä koko aikana. Ja sitten tuossa erityiskokeet on kelkalla ja pimeässä. Kelkalla se sai niin vainun tavallaan siitä jo aikaisemmin ja sitten se ei ollutkaan enää mitään. Ja pimeässä se oli erityisen hyvä. Se teki töitä. Eli tässä täytyy sanoa, että se toimii itekseen paremmin kuin sun kanssa. Joo. Mutta se rohkeus joskus aina, se oli vähän niin kuin tämmöisillä nuorilla jätkillä tuolla kulmilla, että välillä sitä on ja välillä sitä ei ole. Porukas vähän enemmän niin, ja yksi ei niinkään. Ja siinä on myöskin, kun se yhdistyy johonkin muuhun, niin sitten tulee ihan pieni ongelma. Mutta tässä se on kohtuullinen. Ja terävyys tuolla seinässä, se kuinka aggressiiviseksi tulee, miten se puolustaa itseään, niin se raivostui, mutta kantti ei sitten enää kestänyt, kun se oli yksin. Se oli sitä mieltä, että sitten ruvettiin vetämään kaulaa niin kireelle, että lopetettiin. Parasta mitä siinä oli, niin ei minkäännäköisiä uhkauseleitä sen jälkeen, kun mä olin lopettanut. Eli se oli ihan miellyttävä juttu siinä. Mutta terävyyttä sieltä löytyy ja me saatiin siihen kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Kun se joka tapauksessa halusi puolustaa itseään, mutta jossain vaiheessa eläisi loppu. Sitten mennään puolustushaluun. Ja nyt on kyllä sit sillä lailla, että kun se oli sun kanssa, niin se on erittäin suuri. Ja se menee miinuksen puolelle. No. Se pyrki nappaamaan tuomaria ja sen jälkeen se jäi niin pelon valtaan tavallaan siitä, että se ei koko aikana rauhoittunut ja siksi tuomari päästi sen hyvin nopeasti sulua. Koska sitten on tarkoitus sitä, että se saa musta enempää paniikkihäiriö, niin. Koska se, että sille ei kuitenkaan se yritti hyökätä ja purra monen otteeseen mua niin kauan kuin sä olit siinä. Sitten kun mä veisin kauemmas, niin sitten se oli apua, nyt mun kantti loppuu, hyrräilmiö, jolloin siis sitä on silloin turha pitkittää, ettei se oikeasti saa semmoista kauheaa halvausta siihen. Sitten mennään taisteluhaluun, eli se oli se -2. Taisteluhaluun se on merkitty täällä kohtuulliseksi. Se jonkun verran leikki tuossa taisteluhalun semmoista moottoria, mikä pistää sen kulkemaan ympäri täällä ja tekemään kaikkia juttuja. Se on vain yksi osio se, että leikitäänkö jonkun kepin kanssa tai eikö leikitä. Mutta se aina otti sotilaspuvun esille silloin, kun tultiin semmoiseen kohtaan, että se tarvittiin. Kelkka kun tuli, niin siinä se taisteli, se raivostui ihan suunnattomasti, että tänne ei tule kelkkoja. Ja sitten joka paikassa, missä täytyy vähän koota itteen, se käytti sitä taistelua. Eli moottori aina yski välillä, mutta kuitenkin päästiin menemään. Ja se oli +2, hieman rauhaton. Tällä hetkelläkään ei ole ihan noin kuuma, kun sitä tuntuu ja on vähän niin kuin ihmeellistä, kun on ihmisiä ja muuta. Niin se ihan pikkusen kuormittuu, mutta se on arjen hermo. Se kyllä pärjää, kun on arjen hermot. Sitten mennään temperamenttiin, erittäin vilkas. Se huomioi kaikki, mutta siitä liittyy sitten se, että se niinku tavallaan hajottaa. Ja jos on rohkeutta, pikkusen pitäisi olla enemmän. Sitten on terävyyttä siinä ja sitten mennään siihen, että on erittäin vilkas. Niin kun se hajottaa se temperamentti sitä, niin se ei aina ehdi ihan kaikkea niin ajatella ja panna järjestykseen. Siinä voi tulla joskus vähän jotta ihme ylilyöntejä. Joo, niin, kyllä. Ja se johtuu näistä semmoisista 3 asiasta, mitä siinä on. Kovuus, hieman pehmeä. No se on se, että miten se muistaa. Muisti kyllä, mutta ei kerännyt sen enempää. Sun kanssa mennään ihan minne vaan ja tynnyrykki oli ihan jees ja ehkä kovuttakin löytyy enemmän, kun joutuu itse ratkomaan asioita. Ja se oli +1, luokse päästävä hieman pidättyväinen, 2B. Eli se nyt ei aivan hirveästi rakasta sitä, että kaikki lähnää sitä. Ja muuten ei koiran tarvitsekaan.
Siis ne ihmiset, jotka vaatii, että saa taputtaa koiraa näin päähän, niin ei muuta kuin pankaa jää kulkemaan maailmalle. Ei semmoisia pitää olla. Ensinnäkään koiraa ei kosketa pään päälle ja toiseksi niin ei mennä, jos toinen sanoo, että ei, älä tuu tänne. Niin ei pakoteta. Ei. Sen ei tarvitse olla tämän luokse päästä. Mutta sitten on se laukaisupelottomuus. Siinä on jännä, huomattiinko se, että laukaisu ja sen jälkeen se raivos. Nyt! Täällä ei laulu. Se sai ihan totaalisen raivon. Ja täällä on sitten oikein sopiva siihen. Se on kyllä plusmerkillä varustettu. Mutta se on paukku ärtyys. Joo. Mä arvasin. Ja me saatiin 126 pistettä ja sitten me vähennetään se puolustushalu, kun tuo tuomari ei aivan ole rakastunut siihen, että häntä napaa. Ei varmaan. Se ei oikeasti kovasti, mutta se yritti. Niin. Eihän siis semmoista ollut, niin kuin, tiiäks, että sen verran, siis mehän osataan tämä homma niin, että meillä on tällaisien koirien kanssa, meillä on pikkasena hanskat näin. Niin. Ne puree tyhjää sormea, mutta puree. Niin. Ja se olihan siis siinä vaiheessa, kun se hermostui, niin kanttiin ruveta yrittämään ylöspäin. Silloin mä vaan ilman, pysy sä siellä, et sä mua. Ehti kuunnella senkin. Niin. Kuitenkin vielä. Sitten se oli, sen jälkeen se niinku hermostui, taitoi sanoa vieläkin, ettei mä voi purra, niin sit se veti sen paniikkimoodin siihen. Mutta ihan kiva, 124 pistettä tuli kokonaipistemääräksi. Ja mä kun olen tuossa koirien vapautusrintamassa, niin mä olin sitä mieltä, että enemmän luottamusta sulta ja sun ei tarvitse koko aika höysätä ja suojella. Jos sä rupeat tekemään sitä, niin tässä maailmassa on aina ihmisiä, jotka ei pidä koirista ja vaativat, että se pitää olla niin näin ja noin. Et silloin kun se koira saa itse tehdä päätöksen, se tekee hyviä päätöksiä. Mä tiedän, että kaikki ihmiset aina hollaa koiriaan sen takia, että ne ei olisi haitaksi toisille. Ja sitten ne tekee just päivää. No niin.